Ja moro vaan kaikille sosiaaliset heurikin oli jo täällä. Ja tänään Mikko vaan teille tämmösen setup-esittelyvideon. Tämä ei ole mitenkään ihmeellinen. Mutta ehkä vähän erikoisempi. En tiedä sitten, se voi olla minun kuvitelmaa. Tai sitten tämä on hieman erikoisempi setup. Mutta tosiaan, hetki pieni. Mulla ei ole mitään erikoisempaa kameraa. Niin mie kuvaan tämän videon tällä. Tai tämä on kiinni minun koneessa. Tällä kuvaan tosiaan. Se on Logitechin C920 Pro HD webcam. Oikein kiva. Oikein kiva on. Minä nyt kyllä tiedän, miksi se tämän laadun tekee tällain, mutta no. Aloitetaan. Eli irrotan. Irrotusprosessi tehty. Näin. Joo. Ja lähdetään näppiksestä liikkeelle. Eli tämmönen. Näppis. Ei mikään, mitään kärryä, mikä tää merkki on. Tuossa lukee Trust GX, tai GXT tai CXT. Jos joku tuon nytten tunnistaa, niin kertokaa mulle ihmeessä, koska minä en tuota tunnista. Seuraavaksi hiiri. Se on Fujitsun hiiri. Tämmönen aikaperushiiri. Siinä oli meikäläisen se hiiri. Ihan hyvin toimii. Näyttö seuraavaksi. Se on HP-näyttö. Tämmönen ihan perusnäyttö. Ja tää on nyt mulla ollut käytössä 2 päivää, niinku on tää webcamikin. Ja sitten mennään tänne. Tänne. Ja tästä meiltä löytyy meikäläisen toinen näyttö. Ja se on Finluxin televisio. Joo, semmonen oli meikäläisen toinen näyttö. Tosiaan, se on ihan hyvä. Itse olen tykännyt käyttää tuota niin kuin näyttönä. Ja tuo se on, joka on toiminut mulle alkuajoista näyttönä, niin, jos joku nyt tajus. Ja niin kuin huomaatte, tässä pöydällä ei ole missään mikrofonia. Ja se johtuu ihan siitä, että se minun tilaama mikrofoni ei ole saapunut vielä. Joo. Toivottavasti se saapuu tässä lähipäivinä. Joo. Sitten aletaan menemään asiaan. Tai mennään tota noin niin meikäläisen tietokoneeseen. Mennään. Tässä voitte sitä ehkä vähän nähdä jo. Nähdään, kun tuolla noin niin hiireni esitteli teille. Ja ei mitään, mennään. Nyt kun kameran kun käännän, niin me pääsemme asiaan. Siinä se on. Siinä on vähän etukuvaa. Gimsillä kasattu. Mutta tää tarina on semmonen, että me tilattiin tää kone Torilta. Tori.fi:stä tilattiin tämä tietokone. Niin siksi mie en oikein tiedä tästä niitä tietoja. Tämmöstä settiä takana.
Ja tuota toista sivua en ala kuvaamaan, koska niin. Täältä löytyy perinteinen johto sekä sotku. Joo. Tämmöisellä setupilla mennään tällä hetkellä. Aion kyllä ilmoittaa sitten, kun on saapunut se minun tilaamani mikrofoni, niin ilmoitan heti. Ja joo, minusta tuntuu, että tämä video alkaisi olemaan pikkuhiljaa tässä. Siinä on kuitenkin... Siinä minun setupi kuitenkin oli. Aha. Pikku hetki, minä asettelen tämän. Niin, siinä oli minun setupi. Ja me nähdään ensi videossa, ensi kerralla. Se olisi moro!